No niin. Maailman väkivaltaisin peli. Ei vais. Mä en tiedä, mihin Postal 3 on kadonnut, mutta niin Postal 2 oli ainakin mielenkiintoinen peli. Se oli pääasiassa satiiria. Ei niinkään se, että olet hullu tappaja, vaan tyypillä oli huono päivä ja no, sitten tuli paljon ihmisiä vastaan, jotka halusivat päästä hänet hengiltä. Mutta että katsotaan Postal 4. Mä yritän pelata sitä sillä lailla, että en tappaisi ketään. Kyllä se teoriassa onnistuu. Ehkä. Ja tää on tosiaan alfa-tasoinen peli, että. This is a tale of a man with a fulfilling 9-to-5 employment. A man who's had brushes with greatness of all sizes and statures. A man who's regularly gone toe to ball against all obstacles in his way. All to come home every day to a devoted and loving wife. Yep. This is a man who had carved out his own slice of paradise and achieved what he always strived for. The American dream. Paradise City. But as it so happens, even in the best of times, that little slice of paradise can blow up in your face like a nuclear bomb. Paljon paistelua. And speaking of dropping bombs. This is a tale of a man only known as the Postal Dude. Postal Dude. Along with his stalwart companion, always at his side, Champ. These two have toughed it out together through the thickest and thin. And after nearly losing it all, they come to realize that all they really need in life is their health, happiness, and that white trash heap on wheels they fondly call home. Oops. If they had remembered to lock the door, that is. No niin. Joku vei asunto. Crap. And it's just a bad pyjama päällä. Damn it, Champ, I thought you in the car. Figures. But in these fortuitous times, even when it seems like Lady Liberty has turned her last trick, the land of opportunity could spread her legs wide open with an invitation to new and undiscovered prospects. A steady job, a welcoming home, loving family, a car in the driveway. That's the American dream we all strive for. But as our heroes are soon to realize, sometimes that dream can turn itself into a nightmare. No niinpä tietysti. Ei katumuksia. Toivottavasti mä en kadu sitä, että mä ostin tän peli. Sportnet. Joo. Ilmeisesti tuommoinen ei oikeasti ihan mulle hirveän turvallista tehdä. Super Soakeri pensaa. I'm gonna need some money if I hope to get anything done in this town. No niin, eli nyt täytyy. I suppose I need a job, but I ought to find a way to advertise my much sought after employment qualities to the public first. Okei, eli pitää mainostaa itseään. Katsotaan, mitä mulla on. Mulla on. Terve, kaveri. Tästä hyppää. Siinä oli jäniksiä. Se on tyhjä. Alkaa. Noin. Löysin lapion itselleni. Nyt mä voin tehdä lapiomurhan. Jaha, täällä on ihmisillä tietysti hengityssuojaimet päässä. Katsotaan, onko täällä mitään, mitä. No, selvä, huumeita löytyy. Noniin. Nyt aletaan olla varustettukin. No ei näyttänyt. The ideal utensil to communicate myself to the masses. Haa, pykkynä. Nyt vaan täytyy johonkin tehdä työpaikkailmoitus. Tuo paperi on kuollut.
Perhaps I should find an appropriate surface to write on. No. Kyllä, kyllä. Saakoin tässä muuten... Teen subtitleja sappella. Perhaps I should find an appropriate surface to write on. Ah, vihjaa, että täällä on joku paperi, mihin voi kirjoittaa, tai pahvilappu vaikka. Sohva näyttää aivan liian hyvältä. Fuck. Kaktukseen törmäs. Kaksi pistettä yli. Kaktukset voi tappaa. Lisää ammuksia. Miksi ihmiset heittää tällaisia asioita pois? Miksi ihmiset heittää huumeita pois? Jaha. Dude, I'm telling you. She had a mustache and sideburns. She was like the female Elvis impersonator, man. Yeah. Mistä häntä täytyisi? Haha, sinähän se. Perhaps I should... Ah, the perfect canvas to proclaim my message. Yeah. No niin. Bigger sign message. Down for dirty jobs. Perfect. With this baby, I'll be gainfully employed in no time. Uh-huh. Noni, kokeillaan. Oh, chapete. Ah, tosta käy. Hey, watch it! Wow, oh, look at the size of that thing. Someone must be compensating for something. Mistä hän napista toi? Näyttää tota. Näin kun aloittaa, niin pitää aina vähän. Tosta. Use item. Interact on B. No, haluat tolle näyttää. Mennään kaupungissa näyttämään tätä näin, niin halutaan työtä lappua ihmisille. Tämmönen pakka näyttää aivan paratiisilta. Ja tässä on checkpointit. Tuo näyttää hyvältä uhrilta, eikö siis... Look out, Ato! Excuse me, do you happen to need any dirty services performed? Would you like to take me back to your place and pay for my deluxe services? How about you head back to your side of the border? Rats. Ei sovi tolle toi naamari. This is only the beginning of my job search. Ei nyt onnistu oikein työnhaku. Hey, need your gutters cleaned by any chance? I've got $20 if you know what I mean. On second thought, forget it. Forget it. Damn, no luck there. But I can feel gainful employment coming my way, so... Got any jobs Idiot. For me? I'm not afraid to get down and dirty. I'd rather have a sleepover with Bill Cosby and Harvey Weinstein. What a shame. But I can't let that get me down. I can... Hi, you have any jobs I can dirty my hands with? Yeah, I see the perfect job for you. Pushing up daisies. Damn. But I'm not settling for pushing up David. Job. If you got the green, nothing's too dirty for me. Here's a job idea. Go far away from me. Phew, this job hunting's tough work. But I'm not giving up just yet. Excuse me, do you happen to need any dirty services performed? Here's a job idea. Get away from me. Jeez, tough crowd. But I know there's employment waiting for me just around. Would you like to take me back to your place and pay for my deluxe services? Hey, need your gutters cleaned by any chance? Yeah, I must. Yeah, maybe you can give my rims a spit polish. Get lost. Shucks, so close. If you got the green, nothing's too dirty for me.
Talk to me again, and I'll call a cop on your ass. Perhaps I should expand my search to other individuals. Got any jobs for me? I'm not afraid to get down and dirty. If you want work, go see Mr. Below at the job agency. Get out of here, freeloader. Now that's job hunting well done. I'm gonna need some money if I hope to get anything done in this town. Maybe there's some easy work to be found around here. Let's see. Ah, there it is. Tämä on mennyt hyvin. En ole murhannut yhtään ihmistä tässä matkalla vielä. Kartalla vielä näkyy. Missä oli kissa? Siellä on kissa. Se lähti karkuun. Valitettavasti. Söpö koira. Mikään muu tässä pelissä ei olekaan sitten söpö. Bloody Basin Road. Niinpä tietysti. Ja jossain huitsin Nevadassa tai Arizonassa. Vielä selkeästi vähän beta vaiheessa. Olen täällä ihan kodittomia. Kuten kaikissa hyvissä peleissä kaikki paikat pitää raidata. Ei mut tupakkaa. En tiedä voiko tässä pelissä poltella. Siis tupakkaa. Huumeet voi poltella ilmeisesti. No. Ja nyt se lataa toista aluetta. Onpas pitkä matka työvoimatoimista. Siinä on työvoimatoimisto. Pitäisiköhän mullakin olla tollanen maski. Joseph Bellows Job Agency. Hello, is anyone here? Hello? Ah, a new client. Come in, come in. Make yourself comfortable. Maybe loosen your belt a little. Hyvä vatsa sillä. Yeah, my wallet's feeling a little light right now, wherever it might be at the moment. You got any jobs that pay well? You're talking to the one and only Joseph Blow, son. Finding work is my specialty. I've got all the right connections in this town to put you into the right positions where you'll be obediently performing your duties. Assuming you have the right talents, of course. Tell me, can you put your ankles behind your head? No. I see. Well then, I'll have to refer to my conventional occupations list. But don't worry, it's all good paying, classy stuff. All I ask is that I take my standard referral fee from your wages. Naturally. Standard business practices, I assure you. Come here. Let me show you what I got. Niin toi ottaa osan mun palkasta. Too easy. Too easy. The city's in need of another sanitation attendant. Niinpä tietysti. You're gonna see a whole nother side of our fine. Okei, eli pitää työskennellä viemärissä ja eläimiä kerätä ja toimia vanginvartijana. Sehän varmasti onnistuu postal dudella. Mä kyllä katson nyt tuonne taakse. Miten siellä oli jotain epäilyttäviä ääniä? Ei ollut. Ehkä se oli vaan luontaisella tauolla se. Notebook. Tylsää. Mennään töihin. Eli mä oon tässä näin, niin vanginvartija on tuolla ja ase on tuolla, eli animal catcher. Missä sitten on toi viemäri? Varmaan missä vaan.
Lähdetään vaikka eläimiä. No okei, okay. Pienellä kartalla se näkyy. Oho, oho. Hohoho, skootteri. Sitten tää liikkuu. Oi oi. Nyt kyllä nyt lähtee. Maanteinen kingi. No niin, et enää tarvii juosta. En tiedä, olisiko tästä pitänyt jotain maksaakin. Ei tää nyt niin hyvä. Nyt kaatui. Yritämme uudestaan käydä. No tää on. Tää on kun on alfa-vaiheessa, niin hyvä varoitus. Tämä on täysin asiallinen. Okei, toimi. Sitten meidän täytyy katsoa seuraavaksi, että tämä varmasti nauhoittaa. OPS joskus saattaa tiltata. Alata. Okei. Näyttää olevan kunnossa. Nähän tekee tätä peliä täysin omalla rahoituksella, mitä ne saa tästä näin niinku tulee vähän eisteltävää. Oho. Extreme vaatii. Vähän. Ouch. No. Noniin. Tää on. Käännetään vaan ympäri, niin jatkuu. Oho. Mä mietin. Oho, tosta potkii. En saanut kiinni. En mä varmaan ole hirveen hyvä tota noin niinku eläinten nappaaja. Noniin. Ouch. Ups. Aha, no mä sain kissa. Hello, is anyone here? Who's that? Who's out there? I'm your new wildlife reclamation expert. Ah, you must be the boy Bella sent. Just in time. I was feeling a bit peckish. I'm this town's local animal catcher, and you're my new associate. We've got a quota of specific wildlife to meet today, and I'm busy in here doing, processing. So you'll be handling the legwork. Now tell me, do you have any past experience with handling felines? Yo. Manner of speaking, yes. Excellent. Yo. Then you know the best way is to grab them by the pussy. What was that? Cats. You gotta grab those pussy cats to collect them. When you bring any cats back, just dump them in that chute over there. You understand? Seems simple enough. We also got a dog quota to meet. Grabbing them doesn't work so well. So maybe you could try those dog treats over there to make them friendly to you. When you bring them here, lead them into that feeding station. I'll take care of the rest. You got that? Sure. Excellent. You're doing a fine service for this community, amigo. Oh, and by the way, there's no trouble in bringing back any wildlife DOA. Dead? Is that what that means? Well, fresh or not, the quota's a quota. Now hurry up. I can feel my stomach grumbling. Okay, mulla on tässä. Well done. That's one feline down. Okay. That captain might help you with catching those cats.
Just try not to inhale too much of stuff. Things get mighty weird. Hey, take as many of those dog treats as you like. Frankly, I'm sick of the stuff. Mä kerään jäniksiä. Niin. En mä tiedä. Noin. No niin, ollaan kavereita, tulkaa tänne päin. Okei, sinä seuraat minua ainakin. Selvä. Seuraat hän. Oho, sieltä se tulee. Hello. Terve, terve. No. No niin, tänne näin. Mä en tiedä, mitä tuolla koiralle tapahtuu, mutta... Kuitenkin. Noin. Sitten mä otan jäniksen. Mikä mulla on asetta? Ei mulla ilmeisesti sitten ole asetta. Se katos tossa noin. No, koiri ainakin löytyy. Väärä. Ei pysty käyttämään. Sen selkeästi beta-vaiheessa, kun ei pysty kaikkia käyttämään. Vaihtaa tätä noin, mutta... Ollaan kavereita. Sä päädyt hyvään paikkaan. Tänne näin. Noniin. Tänne. Ollaan parhaita kavereita kohti. Täällä on lisää ruokaa. My mouth is watering already. Onkohan näitä tarvii kerätä tänne näin? Kuvittelisin, että ton pitäisi pystyä ottamaan kyltiin, mutta ei sitten! Janky on alpha build. Joo, uskotaan. Tää on aika pahasti vielä alfassa. Joo. On mitään. No, onneksi tää mulla koirat ovat minun kavereita. Tänne vaan musti. Meat's back on the menu. Hey, take as many of those dog treats as you'd like. Frankly, I'm sick of the stuff.
En tykkää koirista. Selvä. Koiran korjaan pistänyt, niin... Joo, mikään ei pysty kissoja jostain syystä. No. Vielä aika pahasti keskeni heränen ilmeisesti. Ja mulla katosi kaikki aseet. Noniin. Perässä marssi. Ruudun päivitys ei kans ikään paras mahdollinen. Tarvii vielä optimoida. Näin. You got another fine tooth, my friend. Pitiköhän Ooh, an emergency mayoral alert. I wonder what the trouble could be. Let's see. Ah, a call for public action. Maybe I'll check it out if I have time. Okay. Alright. Katsotaas mitä muuta täällä voi tehdä. Ah, siinä on selkeästi niinku... käynyt pieni snafu ja poliisi on ihan rentona vaan. Paloasema palaa. Buddy, check out the fireworks. I can't fight the fire with my bare hands. Maybe I can find something to connect to this hydrant. Missä on letku? Löytyykö kaupasta letku vai ei löydy kaupasta? Aukea tietenkään. Miksi se aukeaisi, jos on tulipalo? Tykö takaovelta letkua ei löydy. No, ainakin mä... Se on uuden kaveri tosta. Tässäkin on paloposti, mutta ei ole letkua. Tämä vaja näyttää siltä, että... Ahaa, sieltä löytyy letku. Noin. Mä oon tällä hetkellä. Letku voin pelastaa. I could use this hose I've already got with this hydrant. Noin. Paloasema sammutettu. Vihreältä mallinnettu kunnolla tai joku tärkeä esine. Mun kyllä alaston olo ilman aseita. Yksikö he kuolleita kissoja? Siellä palaa lisää. Mä nyt suihkutin sinne pari litraa vettä. Eihän se nyt saa palaa. Ja ihmiset tulee katselemaan, niinpä tietysti. Joku voisi tehdä joku töitäkin täällä näin joskus. Another fire's broken out on the side of the building. You're gonna have to take care of that one too. Myöhässä tulee.
taas toi mukaan ja niinpä tietysti. Yksin täytyy tehdä töitä täällä. Maksetaanko tästä edes palkkaa? Ei sun kansalaistehtävä. Missä palomiehet on? Tää onkin vähän vaikeampaa, koska noita tulee jatkuvasti lisää liekkejä. Ehkä täytyy vaan kunnolla sammuttaa yhteen kerran. Mä oon ehkä hävitty tää peli. Toivottavasti ei sentään. Vesi alkaa loppua. Job well done. And I even got a cash bonus too. Maybe I should check out these voluntary tasks more often in the future. Noin. Vesi saatiin loppumaan. Ja työ on hyvin tehty. Löytyisikö rahalla jotain kivaa? Sosiaalinen etäisyys. Pitää. Vitamiinia löytyy hyllystä. Kissan minttua. Mulla on traumaja maidosta. Hi. That'll work. Thanks. Sounds reasonable. Noin. Mun eläimiä pitäisi vielä tota noin kerätä, mutta koska se pukittaa, niin mennään viemäriin. Jos mun tarvii varmaan hommata aseita tänne viemäriin menoon. No, ehkä sitä pärjää. Kengin vaan sitten maihareilla kaikki. Eikä tarvi myöskään niinku kävellä, vaan tämmöisellä huipputehokkaalla skootterilla pääsee paikasta toiseen. Nää on ehkä tarkoitettu liikuntavammaisille, mutta se on nyt minun ajoneuvo. Töksähtelee vähän tää lataaminen. Saattaa myös niinku kaatua. Ihmiset kovasti aika rennosti kävelee tuossa niinku keskellä tietä, että poliisin päältä ei välttämättä kannata ajaa. No. Luulisin, että ne ei tykkää, jos niiden päätä ajaa. Tää kaatuu aika helposti tää. No niin, se on vielä. Mitähän täällä piti tehdä? Right. Okay.
tunneliseikkailu. No se tästä vielä puuttukin. Ei kyllä tiedä mitä täällä pitäisi tehdä, mutta ehkä katsiini kertoo. Well, is this a visitor I see here before me? So are you picking up or dropping off? I'm here for the job. And what job is that? Subsurface sanitation attendant. That must have been a typo. You're a sewer worker, bud. A crap cleaner. A shit shoveler. You'll be wading knee deep in the excrement of this town's five. But don't think your hard work is going unappreciated. I'm sure the people up there are thinking of us real thankful-like every time they do their business. Now, the jobs you're gonna do are real simple for real simple folk like yourself. I'd help you, but I got a break coming on. Just head through that door. Kunnan miehiä. If you see any of them other schmucks I sent earlier, tell them they're fired. Keskari. By the way, there's some pretty lethal materials down there. The kind of stuff that'll kill you real quick. So don't forget to put on your hazardous environment suit. But I don't have a hazardous environment. Quit wasting time, son. You're on the clock. Hyvä onpa. Jaha. Jee. Yeah. Se on sit sitä itseään. Aha. No, mulla tuli koktaileja sieltä. Niillä voi tarvittaessa kännätä. Hello? Are you receiving me? Good. Now you got three things to do around here. Change the broken bolts, unclog the pipes, and fix the pumps. Go and find these things, and I'll tell you more. Okay. Ja että putkia pitää puhdistaa. Ja avata venttiilejä. Selvä. Ei vaudu. Maintenance tunnels. Selvä. Tätä nyky-Amerikan tilaa. Training spa. Ilmeisesti tässä on useampi paikka, mitä pitää hoitaa. Hallelujah. Teet työtä jollain tarkoitus. That's the stuff. Oops. Double your power. Energiajuomalla löytyy viemäristä. Terve. Okei. Okay. En halua tutustua. Toi ei näytä hyvältä. Vähän liian lähellä ehkä Molotoville. Se pistoli ollut ihan hyvä, mutta... Siinä se kuoli. Oho. Okei, tuolla on tikkaat, jotka on katkineet. Tässä on... Laatikoita.
ratkaisemme yksinkertaisen ongelmanratkaisutehtävän näin. Tarvitaan aseita. Molotovin koktaili tietysti olisi, mutta se oli vähän lähitaistelussa vähän. Ehkä mä otan toisen reitin. Lapio. Käsikranaatteja. Juu, totta kai. Se on mun nyt. Mä että minä en ole ainoa, joka on sekaisin täällä. Ah, siinä olisi kamaa kyllä. Ihan kirjaimellisesti siis myöskin. Aha. Mä tästä ali. Kuka pitkälle tää Postal Dude hyppää? Nyt se selviää. No. Miksi piti sanoa, että olen valmiina likaisiin tehtäviin? Se Weekend tulee mieleen. Mikä oli kakkosen lisäosa siis. Mikä oli aika huono, mutta... Tipahdin alas. Minun nemesikseni. Ja en pysty vaihtamaan sitä. Varmaan... Kaksi! Tämä ei ole reilua. Ehkä, jos ei tää pukittais, niin antaisin pyssyä, mutta... Au! Mulla pitäis olla lapiokin. Sain... No niin, siinä on löyty viimeinkin ohjeet. Eiköhän mä selviä. Mulla ei ole mitään hajua, missä mä tällä hetkellä oon. Jatketaan kokeilua. Tällä kertaa tämä täältä.